Hyvää päivää! Messut on tosiaan ohi kierrelty ja... Tai tulihan minä sunnuntaina jo kotiin, mutta... Ei ole tässä nyt tullut videota tehtyä, että... Tuollahan sitä on järvellä ristin rastin paineltu ja tuota... Etsitty uusia kalapaikkoja. Ja tuota niin... Ei mitään kummasia sieltä tieltä. Tännistä nyt joku kousten video sitten tehdä tuossa, että raakajaksoja en ole tehnyt, mutta välillä tehdä sitten niitä koostepätkiä ja tuota näin nikkästi. Ja tuota niin, pikkuhiljaa syksy tulla, mutta kyllä se aika lämmintä vielä on. Aika lämmintä, että jos vaan jonkun aikaa odotella, että vesi rupeaa kunnolla viilenemään. Näin ikkästi. Aika paljon tullut vaikka minkälaisia kysymyksiä, niin nyt pitää tehdä sillä, että tämä video alle nyt, niin esittäkää sinne niitä kysymyksiä, niin tekkö siitä sitten semmoisen vastausvideo. Eikö se kerran vuotta ja semmoinen tullut tehtyä, niin en ole nyt pitkä aika niitä kysymysvastauksia tehnyt, mutta kysykää sinne nyt tuota video alle, jos on kysyttävätä. Ja näin. Ja. Siitähän tuosta kamerastakin nyt kysytty, no pitää nyt siihen vastata, niin minkä takia se GoPro rätissä, ja no se rätissä. Siinä on niitä mikin reikiä niin monta, tuo on tuo GoPro, tämä vitonen, niin siitä vittumainen kamera, että se kolaaja ja kalaaja, jos se osuu pikkusen niin johon, niin jos se on rinnassa kiinni, niin sehän Aktion kamera on Aktion kamera. Mutta Sonyn kamera on taas siitä hyvä, että siinä on se äänimaailma hyvä. Eihän niissä nyt osaa Sony tai osaa Aktion kamerassa, niin nykyajan Aktion kamerassa, tai olipa se kamera nyt vittu mikä tahansa, niin ei niissä kuvanlaadussa, niin niissä on niin, ne on niin pieniä ne erot. Eikä niitä periaatteessa erota, jos Full HD-kamerasta puhutta, niin ne pitäisi katsoa semmoisella. Mulla ennen saan 20 tuuman videotykki tai kangas ja Full HD-tykki, niin vasta semmoisella isolla kuvalla ne rupeaa erottamaan sitten, että jos voitetaan Full HD-kuvasta puhutta, niin jos on kahdellakin kameralla kuvattu, niin semmoisella kuvalla rupeaa sitä erottamaan. Eihän tämmöisellä räklänpasken kokoisella, niin jos tässä katsotaan, että olipa se kuvattu sitten GoProlla, tai niin ei sitä silmällä niinku erota, että mitä siellä on. Että on sitä kuuluisaa paskapuhetta, kun jotkut mukaan sitä jotain erottaa, niin se on sitä kuuluisaa paskapuhetta. Se on ihan samaa niinku, sama homma, jos luetaan persereikkä ja pillureikkä vertailemman keskenään. Ja ainahan maailman puhetta riittää ja voidaan puhua ja lässyttää sitä ja tätä. Tätä niin kuin on huomattu tässä vuosien aikana, mutta se on aivan turhaa, eikä se kiinnosta minua vittuakaan. Mutta kysymys vastaista tosiaan, miettikää kysymyksiä ja miettikää kaksi kertaa, mitä kysytte. Sinnehän voi kysyä kalastuksesta, jos tulee tai mitä vittu tahaa. Mitä pukki haluaa kysyä. Näinhän se näin. Ja tosiaan noista kamerasta nyt kun vielä unohdin sanoa, että minä olen tilannut siihen Sonni. Nyt jos jotkut, no eihän tietenkään kaikki ihmiset ole siellä kartalla taas asioista, niin uusia tilaajia tulee ja kaikkea muuta blää, niin aina joutuisi joka videon alakkuun pitäisi aina kertoa ne edelliset tapahtumat, niin siitä hajosi linssi, eli se tipahti maahan ja otti osumata, vittu, ei ollut suojaa siinä, niin tuota Sonyn linssi lähti vaan, eli minä olen tilannut siihen uuden linssin, jonka minä sitten vaihdan siihen, minä voin näyttää sen kuvata sillä kameralla. Tämä hommahan menee sen jälkeen niin, että se kamera siellä, mikä kuvaa, GoPro, Vitone, niin tämä kamera menee veneeseen toiselle, se kuvaa niinku veneestä minua, niinku se kuvaa nyt siellä, niin tuota, se kuvaa niinku tästä kulmasta sitten kun minä kalastan.
Ja sitten se Sony-kamera tulee mulle päähän. Ja tämmönen kuvio tapahtuu siinä sitten. Ja mitäs muuta? Ei, ja tuota oikeastaan ihmetä on. Kalastella ja ihmetellä. Sitähän se tämä elämä nykyään. Joku kysyy, mitenkä se joku kysyy tuossa, että siihen pitää, että haluaisinko minä tehdä että muuta videota kuin kalastusvideota? No kyllähän minä vittu teinkin muita videoita kuin kalastusvideota pelkästään. Mutta suurimmassa osassa tein kalastusta ja tykkään kyllä siitä. Koska minähän en vittu tee mitään, mistä minä en tykkää. Olisi se nyt vittu ikävä, jos minä tekisin jotain videoita, mistä minä en tykkää. Että minä en niinku pakoneista tee mitään. Elikkä nyt kun minä olen niinku töissä kalastusalalla, niin sitten tuota, no en minä jaksa ruveta selittymään tuppaan. Mutta sekin on mahdollista, että jossain vaiheessa minä laitan oman verkkokaupan. Ja rupean myymään itse tuota erilaisia jikejä mitä on ja kalastustarvikkeita. Eihän se nyt kummonen homma yksi vitun verkkokauppalle laittaa pystyyn. Itsehän en laittaisi kivijalkamyymälää, koska siinähän säästää vain kuluissa. Ei kannata kivijalkaa turhia kuluja. Vaan perustaisin verkkokaupan ja myisin täältä, vaan pitäisin varastoa kotona ja josta lähettäisin erilaisia. Se on hyvin paljon mahdollista. Koska aina kun teet itse, niin saat isomman hyödyn irti, eikä sinne ole välikäsiä vetämässä liiviin rahaa. Näin se tahtoo nykymaailmassa mennä. Mutta toisaalta yrittäminen tuo lisää ressiä ja sun muuta paskaa, että aina jos tekee toisen leipiä, niin välttyy tämmöisiltä ongelmista. Mutta eihän sitä tulevaisuudessa koskaan tiedä, että mitä juolahtaa mieleen. Monenlaisia asioita. Onhan tässä elämän aikana tullut tuota nähtyä asioista, pillusta, maitopurkkia siltä väliltä, kaiken näköistä. Sinne mahtuu sitä ja tätä lihaavata laihaa ja kaikkea muuta. Ikävä ajuusta ja paskasta persen reikiä sinne. Mutta ei tässä mitään. Kysykää kysymyksiä, jos mieleen tulee. Ja näin. Nyt laitetaan GoPro kiinni. GoPro, stop recording. Ei vielä sammunut. GoPro, stop recording.